Jälleen pallo tulee boksiin ja siinä on tasoitusmaali. AC Oulu tulee tasoihin kun kolme. Nyt tulee heikko syöttö Arsierolta. Alanko pääsee väliin? Pääseekö Oulu rankaisemaan? Alanko levitys Liimatalle. Sieltä tulee jatko Lopesille ja siinä on upea maali. AC Oulu siirtyy 1-0 johtoon ja Michael Lopez jatkaa siitä, mihin avausottelun lopussa jäi. Ja näin Oulu johtaa 1-0. Hienosti hyödyntää vierasjoukkue tuon Arsieron harhasyötön. Tässä näin. Alangon levitys. Liimatan jatko ykkösellä ja Lopez on vapaan. Oikealta pelataan pallo sinne Pansalle. Selander vasemmalla, hyvä keskitys ja siinä on paikka, mutta meneekö? Kyllä se loppujen lopuksi menee. Ja kortin saa. Ja nyt on Lopesilla paikka tehdä tämän illan toinen osuma ja viedä Oulu 2-0 johtoon. Lopez vastaan Leislahti ja Lopez lataa pallon varmasti alakulmaan ja näin AC Oulu johtaa. Vaihtaa sinne vasemmalle Floro. Matala keskitys ja nyt tulee paikka siihen ja ei tästä kyllä Lopez erehdy. Eniten maaleja, 2 maalia. Hänet kaadetaan, Könkkölä ja Onni Suutari nousee Lopezin kanssa vielä hyökkäys päätyyn. Lopez pyytää palloa ja siitä tulee kauden 5. Ja häneltä pallo kuitenkin viedään jalasta ja näin Gabashi käynnistää AC Oulun hyökkäyksen. Bansha. Ja nostaa peliä oikealta, haastaa. Ja sen jälkeen pallo laitaan, sieltäkö lähtee keskitys. Ja sinne tulee maalin eteen ja tulee tuikkaus, joka yllättää Regueron aivan vapaaksi. Otso Liimatta pääsee tuohon matalaan. Pääsee Honka ainakin hetkittäiseen katkoon, kunnes Sprite Moser saa riistettyä sen takaisin. Lopez on selinboksiassa. Sitten kova laukaus ja se on...